Venga, se está cingada. Puede salir. Täällä on maja. Mulla on Nessan Geet. Kyllä 516, mä vain paukuttaa ne tänne. Teistä on 5 sottina. Thanks sulle. Mä tekin vähän paukkeja. Aa, näet. Ai türa, mingi siilike jooksis must läbi noh. Selja taga vaja. Oh, väga hea. Oh, jess, ma jäin püsti reis ka. Ma tõusin püsti.